Namaskar. Mä oon Joogaveli Ville. Tervetuloa avaamaan ja aktivoimaan. Etsitään se hyvä istuma-asento. Ristiistunta tai polvien päällä tai vaikka jalat auki vähän riippuen siitä, mikä on itselle tänään se sopivin tapa olla just nyt tässä. Pidentää rankaa. Voi ajatella, että päälaesta joku kevyesti nostaisi sua kohti kattoa. Leuka painuu vähän sisään. Niskan linja pitenee. Kasvot pehmeänä, hartiat pehmeänä. Koko olemus ryhdikäs, mut pehmeä. Pyri ottaa sun koko keuhkojen kapasiteetti käyttöön, eli sisäänhengityksellä vatsa pullistuu, rintakehä vähän laajenee, solisluut hiukan kohoaa ja uloshengityksellä solisluut laskee, rintakehä painuu vähän kasaa, napa liikkuu lähemmäksi rankaa. Eli tämmönen kolmivaiheinen hengitys. Ihan sieltä keuhkojen alaosasta alkaa täyttää ja hengittää. Keuhkot ihan täyteen, keskikohta, yläosa täyttyy. Ota vielä 2-3 tietoista hengitystä. Aloitellaan meidän fyysinen harjoitus viemällä leuka rintaa ja lähdetään vaan lempeästi pyörittää päätä omaa akselinsa ympäri myötäpäivää. Yhdistä liikkeeseen hengitys. Sisähengitys on takana. Kaula avoinna, rintakehä avoinna, keuhkot laajana. Ja uloshengitys edessä alhaalla, kun leuka liikkuu lähelle rintakehää. Teen vielä noin 2 kierrosta. Jonka jälkeen sopivalla uloshengityksellä pysäytät liikkeen keskelle alas ja vaihdat suuntaa. Muuten homma on ihan sama. Takana sisäänhengitys, edessä alhaalla uloshengitys. Jatka omassa tahdissa. Teen vielä 2 kierrosta. Ja seuraavalla sopivalla uloshengityksellä voit pysäyttää liikkeen taas sinne keskelle alas, leuka on lähellä rintaa. Hengittää sisään, tuoda kasvot ylös, pitää silmiä suljettuna, hengittää neutraalissa asennossa ulos. Ottaa 2-3
rauhallista välihengitystä. Lähdetään seuraavaksi vähän pidentelemään noita kylkiä. Mä teen peilikuvana täällä. Homma meni siten, että sisäänhengityksellä vasen käsi tulee tähän kankun viereen ja oikea käsi nousee kaares ylös, katse liikkuu vähän siihen kyynärtaipeeseen. Ja ulos hengityksellä vastakkainen puoli, oikea käsi kankun viereen, vasen nousee ylös ja sisäänhengityksellä taas paluu. Ja ulos hengityksellä oikea käsi laskee, vasen nousee. Jatka omassa tahdissa muutama kierros. Ikään kuin tämmönen rauhallinen aalto. Liike on koko ajan jatkuvaa. Menee se hengityksen rytmissä. Ehkä vähän hidastuu siellä ihan ääripäissä, mutta ei lakkaa missään kohti. Ei pysähdytä mihinkään kohtaan tätä liikettä. Teen vielä 2 kertaa, jonka jälkeen kun vasen käsi laskeutuu siihen mattoon, oikea ojentuu ylös, kämmen kohti taivasta, niin jää siihen asentoon hetkeksi hengittää. Voit lempeästi kurotella niitä oikean käden sormia ikään kuin sinne vasemman puolen seinään. Vielä 1 syvä sisään tässä. Ja ulos hengityksellä vastakkainen puoli. Vasen käsi nousee, oikea laskeutuu siihen matolle. Katse menee siitä kyynärtaipeen ohi kattoon. Kylki pitenee. Käsi aktiivisena. Kevyesti työntyy koko ajan sinne oikealle yläviistoon. Vielä 1 syvä sisäänhengitys tässä. Ja ulos hengityksellä voit suoristaa vartalon, nostaa myös se oikean käden, tuoda kämmenet toisiaan kohti, pidentää rankaa. Ja seuraava sisäänhengityksellä rentoutuu istuma-asentoon. Taas 2, ehkä 3 välihengitystä. Määrällä ei ole niin väliä, kunhan ne on rauhallisia, tietoisia. Pyöritellään seuraavaksi vähän rankaa, eli voit ottaa reisistä kiinni, polvista kiinni, ja jos sulla on missä kohti vaan tarve vähän ojentaa jalkoja, avaa sitä sun istuma-asentoa, muista tehdä niin, tänne ei ole tarkoitus olla mitään julmaa kärsimistä. Yes. Eli polvista kiinni ja lähdetään pyörittelemään sitä rankaa omaa akselinsa ympäri, eli sisäänhengityksellä mennään eteen, pyritään menemään myötäpäivään tämä eka kierros, mutta jos sä jo aloitit, niin ei ole niin väliä, mennään molempiin suuntiin nimittäin. Eli sisäänhengityksellä ollaan täällä edessä, rintakehä avoinna ja uloshengityksellä pyöristetään taakse, lavat liikkuu kauas toisistaan, leuka tulee lähelle rintaa. Jatka omassa tahdissa. Vielä 2 kierrosta. Ja seuraava sopiva sisäänhengitys pysäyttää liikkeen eteen ja suoraan ulos hengitykseen lähde vaan vastakkaiseen suuntaan, mutta pidä kuitenkin hengitys samana. Eli edessä, kun se rintakehä on auki, niin sisään ja ulos hengitys takana, kun ranka on pyöreänä.
Vielä 2 kierrosta. Ja seuraavalla sulle sopivalla sisähengityksellä pysäytä liike eteen. Hengitä ulos, tuu keskelle. Voit sulkea taas silmiä, jos ne oli avoinna. 2-3 välihengitystä. Jonka jälkeen ojennetaan jalat auki. Varpaat osoittaa kohti kattoa. Ihan semmonen kevyt aktivointi tuolla etureidessä. On hyvä pitää, niin se jalka pysyy aika tiiviisti siinä matolla. Sisään hengitään kädet ylös, ottaa rintamasuunta vasemmalle, jälleen peilikuvana täällä, ja ulos hengityksellä alas. Ja suoraan sisään hengityksellä ylös, rintamasuunta keskelle, ja ulos hengityksellä alas. Ja sisään hengityksellä ylös, rintamasuunta oikealle, ulos hengityksellä alas. Sisähengityksellä ylös. Jatka sun omassa tahdissa. Ulos hengitys keskelle alas. Aina muistaen tämän keskilinja puolelta toiselle. Jälleen se aaltomainen liikeajattelu, että liike ei pysähdy missään vaiheessa. Seuraavan kerran, kun hengität ulos ja tuut sinne vasemmalle alas, anna sun käsien laskeutua kokonaan hartioiden pehmentyä ja jää sinne sun eteen taivutukseen hetkeksi hengittämään. Kato, että ne varpaat osoittaa kohti kattoa. Siellä on se kevyt aktivointi, se etureisi työntää ikään kuin sitä takareittä kevyesti kohti mattoa. Ei tarvittaisi väkisin vääntää. Tietoisena hengityksestä, kieli rentona suun sisällä. Ota vielä 2 hengitystä tässä. Ja seuraava sopiva sisäänhengitys kuljettaa tähän lähtöpisteeseen, eli ranka pitenee, kädet nousee oikein pitkäksi. Käännä rintamasuunta sinne oikealle ja ulos hengitä itses alas oikeata jalkaa kohde. Ja sinne hengittää. Kädet voi rentoutua siihen matolle. Voi pitää kiinni nilkasta, säärestä, jalkapohjasta, mistä vaan tuntuu sopivalta. Ei ole tarkoitus aktiivisesti työntää sitä päätä kohti varpaita tai sen enempää käyttää voimaa kuin on ihan välttämätöntä. Vielä 2 hengitystä tässä. Ja seuraava sisäänhengitys. Kun tulee vastaan, anna se nostaa taas tähän keskelle ylös ja käsien nousta, kämmenet toisiaan kohti, ranka pitkänä. Ja vielä viimeisen kerran ulos hengityksellä alas. Jäädään siihen keskelle. Tietoinen rauhallinen hengitys. Vielä 2 hengitystä tässä. Ja seuraava sulle sopiva sisäänhengitys lähtee purkaa asentoon nikama nikamalta, ranka pitenee, kädet vielä nousee. Kun pääset ylös, niin hengitä ulos, rentouta kädet alas, otta jalat yhteen. Vähän heilutella
ravistella ja siirtyä sen jälkeen selin makuulle. Laittaa kädet ristiin, viedä ne tänne takaraivolle. Viedä jalat lähelle toisiaan. Tehdään tämmönen toukkasarja tähän väliin. Eli hengittää syvään sisään tässä. Ja lähdetään hengittää ulos. Nostetaan päätä. Tuodaan polvet lähelle rintakehää. Mennään tämmöiselle kerälle. Hengittää sisään. Viedään jalat ylös. Pää pysyy myös ylhäällä. Hengittää ulos. Nyt jalat. Pää laskeutuu mattoon. Ja sisäänhengityksen lantio nousee. Me mennään tää läpi pari kertaa, että jos et sä vielä päässyt mukaan, niin sulla on kyllä mahdollisuus. Ja uloshengityksellä taas lantio laskeutuu. Ja sisäänhengityksellä jalat ojentuu. Ja on ehkä parempi oikeastaan pitää ne lantionlevyisellä asennolla. Taisin sanoa, että laitan ne lähelle toisiaan, mutta se vähän ehkä hankaloittaa vaan. Syvä sisään taas tässä. Uloshengityksellä kippuralle. Polvet koukkuun, kasvot lähelle polviin. Sisäänhengityksellä pää pysyy ylhäällä, jalat nousee. Ja uloshengityksellä jalat ja pää laskeutuu. Ja sisäänhengityksellä lantio nousee niin ylös kuin vaan mahdollista. Paino siirtyy hartioille. Ja uloshengityksellä laskeutuu taas mattoon. Sisäänhengityksellä jalat suoristuu. Ja vielä kerran mennään. Uloshengityksellä kippuralle. Sisäänhengityksellä jalat nousee. Ja uloshengityksellä jalkapohjat mattoon, pää mattoon. Ja sisäänhengityksellä lantion nosto, hartiosilta. Ja uloshengityksellä lantio laskeutuu takas mattoon. Ja sisäänhengityksellä jalat suoristuu. Ja nyt uloshengityksellä voit vapauttaa ne kädet sieltä takaraivoalta, tulla savasanaan, lepoasentoon, kuolleen ruumiin asento, kämmenet kohti taivasta. Jalat osoittaa vähän eri suuntiin. Taas semmonen 3-4 hengitystä tässä. Seuraava uloshengityksen jälkeen hengittää vielä kerran sisään shavasanassa. Ja uloshengityksellä tuoda nyt vähän vastaavasti kuin äsken, niin polvet lähelle rintakehää, kasvot lähelle polviin. Voit pitää siitä sääristä kiinni tai ottaa jalat jopa tällaiseen halausotteeseen, että menee vielä pienemmälle kerälle kuin aikaisemmin. Lähtee pyörii vähän vasemmalta oikealle. Edes takas. Pyri pyörimään edes takas sen verran, että saat vähän momentumia, pääset istumaan. Ojenna molemmat jalat eteen. Lähde hengittää sisään, tuo kädet ylhäälle, kämmenet toisiaan kohti ja uloshengityksellä lähde sieltä lantiosta taivuttaa ittees eteen. Ja vähän vastaavasti kuin tuossa äskeisessä dynaamisessa eteen taivutuksessa, niin anna vaan se painovoiman tehdä työtä, käsien laskeutua siihen, mihin ne laskeutuu. Jos haluaa, voi ihan vähän avittaa sitä alaselkää ja selkää ylipäätään taipumaan lempeästi, ikään kuin vetämällä itseään kohti reisiä tai et vetäisi niin kuin omaa vatsaa kohti reisiä. Se on niin kuin ehkä se ajattelu, mikä ainakin itseäni on auttanut. Sen sijaan, että niin kuin pää olisi menossa johonkin, niin se vatsa on menossa reisiin. Tietoinen hengitys. Ja 2 henkosta tässä. Ja seuraava sisäänhengitys
nikamat lähdet taas rauhallisesti purkaa asentoa, kädet kohoaa, ranka pitenee, tehdään tämmönen L-muotoinen asento ja ulos hengityksellä kädet rentoutuu alas. Tullaan polvien päälle. Sulla on vaihtoehto pitää varpaat tuolla matossa tai nilkat suorana. Taivutellaan vähän taakse, ollaan menty aika paljon nyt eteen, niin homma meni siten. Tää on staattinen asento, mutta lähdetään sisäänhengityksellä tämmöiseen tuulimylly käsillä viemään kädet tänne pakara yläreunaa, sormenpäät osoittaa mattoa kohti ja sieltä ruvetaan vetää olkapäitä takakautta yhteen, kyynärpäät ikään kuin lähemmäksi toisiaan, rintakehä avoinna, kaula avoinna, katse kohti kattoa. Jäädään tähän. Fokus erityisesti siinä rintakehän avaamisessa. Taakse taivutus on vaan sivujuonne oikeastaan tässä asennossa. Vielä yksi syvä sisään tässä. Ja ulos hengityksellä rauhallisesti, kore aktiivisena. Nosta itse suoraan. Peruuta sinne kantapäiden päälle. Lapsen lepoasento, palasana. Otsa lattiaa. Kädet vartalon myötäisesti. Kämmenet kohti taivasta. Toistetaan vielä sama. Ustrasana, kamelin asento. Eli kun seuraava sisäänhengitys tulee vastaan, voit viedä kämmenet sen mattoon pään viereen. Lähtee nostaa ittees polviseisontaa. Hengittää ulos tässä neutraalissa asennossa. Ja seuraava sisäänhengityksellä taas isolla tuulimylly käsillä. Haetaan se tuki sieltä alaselästä. Ja lähdetään avaamaan rintakehää, vetämään niitä lapoja vähän lähemmäksi toisiaan ja tekemään kevyttä taakse taivutusta. Toistan vielä, että huomio siellä rintakehän avauksessa. Että se on se sun fokus. Pieni, ihan mikro taakse taivutuskin riittää, kunhan siellä rintakehässä tapahtuisi avautumista. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä voit taas purkaa asennon tähän keskelle. Ja ihan vastaavasti ulos hengittää. Peruuttaa sinne kantapäiden päälle. Lapsen lepoasentoon. Olkapäät rentoutuu, kädet rentoutuu mattoon. Mutta seuraava uloshengityksen jälkeen, kun hengität sisään, viedä kädet kohti maton etureunaa. Pikkasen hivuttaa sormilla, saat tilaa sinne kainaloiden alueelle, kylkien alueelle. Ei taas tarvi olkapäitä jännittämään niin kuin lähteä työntämään mitään mihinkään. Että olisi jopa ihan suotavaa, että kyynärvarresta alaspäin se käsi koskettaa mattoa, että sä et ole enää niin pitkälle, että ne lähtee nousee kyynärpäät irti sieltä. Lähdetään tekemään niin sanottu
hyökkäävä kobra. Tää saattaa olla vähän vaikea, mutta tee parhaas, yritä pysyä mukana. Se mitä sä teet on just hyvä. Eli lähdetään sisäänhengityksen liuuttaa itseämme tästä käsien välistä. Kasvot aika lähellä mattoa. Sitten kun meidän sormenpäiden kärjet tulee tuonne olkapään kohdalle, me suoristaa vartalo ja lähdetään nostaa itseämme tähän kobran asentoon. Jos kobra on tänään vähän liikaa, niin voi laskeutua vaan takas mattoon, ottaa sfinksin, eli kyynärpäät on vähän tuossa olkapäiden edessä ja kädet, taas käsivarret siinä kyynärpäästä sormiin on matossa ja katse nousee kohti suoraan eteen. Tässäkin voi ajatella, että ikään kuin vähän kevyesti työntää sitä rintakehää samaan suuntaan, mihin silmät katsoo. Syö sisään tässä, riippumatta kummassa asennossa oot. Ja ulos hengityksellä annetaan otsan laskeutua lattiaan ja tehdään kämmen selistä tyyny sille meidän otsalle. Lähdetään viemään käsiä taas siihen olkapäiden alle. Hengitään syvää sisään. Ja ulos hengityksellä polviapuna käyttää. Voi punnertaa itsensä nelinkontiasentoon. Kämmenet olkapäiden alla, polvet lonkkien alla. Notkistellaan vähän rankaa. Marjorie asana, kissa-asento, eli sisäänhengityksellä katse nousee sinne eteen, ranka pyöristyy alaspäin, ikään kuin häntäluu haluaisi mennä kohti niskaa. Ja ulos hengityksellä pyöristetään rankaa ylöspäin, työnnetään itsemme kauemmaksi matosta. Ja taas sisäänhengityksellä paluu. Siten, että ranka notkistuu alaspäin ja ulos hengityksellä pyöristyy ylöspäin. Jatka omassa tahdissa muutama kierros. Seuraavan kerran, kun pyöristät sitä rankaa ylöspäin ja työnnet ittees kauemmaksi matosta, jää siihen noin 3 hengityksen ajaksi, pysähtyy. Ja seuraava sulle sopiva sisäänhengitys. Notkista rankaa alaspäin ja kasvoja vähän nousta. Ja jää tähän hengittää. Vielä yksi hengityksen kierto tässä. Ja seuraava uloshengitys kuljettaa pöydän asentoon, eli muuten ihan sama, mutta katse liikkuu tuohon mattoon ja ranka vähän suoristuu, että se ei olisi hirveästi notkolla ylös tai kaarella, notkolla alas tai kaarella ylös. Semmoinen 2-3 välihengitystä tässä, jonka jälkeen lähdetään sisäänhengityksen tahdissa tekemään matkaa alaspäin katsovaa koiraa. Ja kävellään jalat lähelle käsiä. Tullaan tähän roikkumaan. Niska rentoutuu, kasvot rentoutuu. Ja seuraavalla sisäänhengityksellä voit käsiä rupea sivukautta nostaa ylös. Kämmenet kohtaa siellä ihan ylhäällä. Ja ulos hengityksellä peukalot laskeutuu rintalastalle. Ja sisäänhengityksellä kädet rentoutuu sivulle. Tadasana, eli tämmönen tietoinen seisonta-asento.
Kämmenet osoittaa samaan suuntaan kuin mihin silmät. Voi sulkea myös silmiä. Ihan kevyesti vetää hartioita taakse, että se rintakehä vähän tulee avoimemmaksi, mutta ei mitään sellaista sotilaallista ylikorostettua ryhtiä tai mitään. Pieni huomio siellä. Lähdetään kävelemään jalkoja lähelle toisiaan. Ristitään kädet. Viedään kädet pään yläpuolelle, sieltä kämmenselät osoittaa päälakeen, eli kämmenet osoittaa kattoa. Ja valitse jostain yksi piste, mihin sä fokusoit sun katseen, ja lähde sisäänhengityksellä nostaa ittees tänne päkiöille. Katse pysyy lukittuna yhteen pisteeseen. Jos tää tuntuu siltä, että eihän tässä ole mitään, että on ihan liian helppoa, niin voit vähän liikuttaa katsetta sinne yläviistoon. Tai sekin on helppoa. Ja voit myös sulkea vähän silmiä. Oikeastaan jopa ihan toivottavaa olisi, että se asento vähän heiluisi, koska silloin me ollaan sellaisessa paikassa, missä me oikeasti voidaan vähän kehittyä ja mistä tasapainoaistia haastetaan. Vielä 2 hengitystä tässä. Syö sisään, nosta itsesi niin korkealle kuin saat. Ja ulos hengityksellä. Kädet rentoutuu taas sivukautta siihen vierelle. Voi askeltaa lantiolevyisen asennon. Vähän heilutella, ravistella jalkoja, ranteet, käsi, mitä vaan, mitä tekee mieli. Lähdetään kohti tuoliasentoa, eli lantiolevyinen asento, varpaat osoittaa suoraan eteenpäin, viedään kädet tähän hartiolinjaan, tehdään tämä helppo tuoli tänään. Eli syvä sisäänhengitys tässä ja uloshengityksellä lähdet ikään kuin istumaan tuolille, jota ei nyt ole oikeasti olemassa. Pyri menee niin alas kuin vaan suinkin mahdollista. Katso, että se niskan linja jatkaisi ikään kuin sitä rangan linjaa, että sä kato hirveästi alas tai ylös, vaan ne olisi aika kivasti siellä samalla linjalla. Tietoinen hengitys. Nyt sulla on vaihtoehto. Lähdetään etenee kohti mattoa. Voit ottaa tukemista vaan. Mennä miten haluat mattoon. Mutta jos sä haluat haastaa vähän korea ja jalkoja, niin voit siirtyä sinne matolle ilman käsien avustusta. Käydään selin makuulle. Päivän viimeinen asana. Hyvä pieni koreaktivointi tähän loppuun. Ihan lyhyt hetki. Veneasennon variaatio. Homma meni siten, että jalat on yhdessä. Kämmenet osoittaa kohti reisiä. Kädet on tässä ihan vartalon vieressä. Ja sisäänhengitykseen nostetaan jalkoja, käsiä, hartioit. Vähän irti matosta. Katse on siellä omissa pottuvarpaissa. Syvä rauhallinen hengitys tässä. Pieni tärinä on hyvä. Salli itsellesi vielä lyhyt hetki. Yksi syvä sisään vielä. Ja ulos hengityksellä. Kädet, jalat, hartiat, takaraivo laskeutuu mattoon. Kämmenet avautuu kohti kattoa. Shavasana. Kuolleen ruumiin asento. Lepoasento. Anna vartalon tulla painavaksi matolla. Voit päästää halutessa suun kautta pari huokausta.
Antaa kehon rentoutua täysin. Silmät suljettuna. Kasvot pehmeänä. Päästään vaan irti. Kasvot on rentona. Kieli on rentona suun sisällä. Lantio on rentona. Voit tuoda huomioon sun hengitykseen. Pysyy vielä paikallaan. Tietoisesti vaan vähän syventää, pidennää ja rauhoittaa sitä hengitystä. Voit ruveta heiluttelemaan vähän sormia ja varpaita. Pyörittelee nilkkoja, ranteita. Nostelee vähän raajoja irti siitä matosta. Heilutella ittees puolelta toiselle. Liikutella kieltä suun sisällä. Kun oot saanut taas vähän esiteltyä liikettä siihen kehoon, niin tuo jalat yhteen ja vähän kuin toi viimeinen pystyasanakin mikä tehtiin, niin samalla tavalla kädet ristiin, kämmen selät osoittaa kohti päälakea ja lähdetään tästä sisähengitykselle venyttää itteemme niin pitkäksi kuin suinkin vaan mahdollista. Pidetään hengitystä ja venyttää. Ja nyt voisit, kun siltä tuntuu, niin suun kautta puhaltaa ilmat pihalle ja päästää itsensä rennoksi. Voit kääntyä oikealle kyljelle. Ottaa yhden hengityksen tässä kyljellä. Ja lähtee vasenta kättä apuna käyttäen rakentaa itsellesi istuma-asentoa taas. Pitää silmät suljettuna, jos se tuntuu luontevalta. Tullaan vielä istumaan. Asettaa ehkä jonkun intention tälle päivälle. Voit halutessasi viedä peukalot rintalastalle, kädet yhteen. Kiittää ja kumartaa suomalle harjoitukselle, sille työlle mitä teit tässä tänään.